kaikille. Tämän videon ideana oli näyttää pinotavarasaksien toimintaa, että miten mä näitä käytän. Tämmöiset on kyllä ehdottomat, jos pitää tuolta pinosta niitä rankoja ottaa. Näillä saa vähän kätteen jatketta, ei tarvi niin paljon kyykistyä. Ja säästää jonkun verran selkää ja ei tuu ranteet niin kipiäksi tämmöisellä heikolla miehellä. Sitten toinen oli tämä, että mä nyt otin tätä kanaverkkoa tähän. Tää on siinä mielessä kiva, että tää on ihan yhtä korkea kuin tää koiraverkkokin. Mutta jos tää koiraverkko sattuu menemään vähän ruttuun, niin se onkin melkoinen oikasta. Ja tää on semmonen yllättävän nätti käyttää, että sä lapien teosi tämä kanaverkko. Ja sitten tässähän mulla on sillä, että mä oon nyt tehnyt muutamana vuotena sillä, että en oo laittanut edes rukkilavoja alle, että oon ruvennut vaan tekemään niin maata vasten. Eipähän ole sitä rukkilavojen kanssa vemplaamista. Ja sitten kuitenkin, jos ne jää vähän märäksi ne pohjimmaiset kerrokset, niin ne voi sitten liiterissä pistää vähän eri paikkaan kuivuun ja antaa siellä kuivua. Ja sitten kolmantena ideana oli tässä, että vähän näytän nokkaklapikonnan toimintaa. Miten se toimii? Mehän voitais vähän katsoa sitä tarkemmin. Joo, eli siinä on 502 valametti ja tässähän on tää rengastus on vähän isompi. Tässä on joku, ne oli 265 massikassa nämä renkat, niin 10.00-16 on nämä eturattat. Se on varmaan sama kuin tuossa, olisiko 602 noissa isommissa. Sitten takarenkaat näihin. Tähän on laitettu 16.9 R30. Ja tuohan on tyypillisesti jouduttu leikkaamaan tuosta tuo, että kettingit mahtuu olemaan. Sillä on vähän saatu no sillä tulee vähän lisää maavaraa ja sitten ehkä vähän vetokykyäkin enemmän. Mutta tästä klapikonneesta, niin tämähän on tämä nokkatume Tässä on tämä pömpeli. Se on tommonen tuo terä. Halkaisee ja katkaisee ja siellä on vipusysteemi sitten. Täällä on niinku ketjuveto täällä tuolla pömpelissä ja täällä on sitten tämmönen alennusvaihe. Hammasrattailla toimiva Tume Oy Muurame Finland PK200. Painaa 510 kiloa. Valmistusnumero BA575. Ja tää kyllä pyörii tää kone, niin mä oon pyörittänyt tätä majuurilla ja valametilla ja se varmaan pyörii ihan kaikilla pienemmilläkin traktoreilla. Mitä tässä muuta? Varoitus ainoastaan puuainesten katkaisuun. Älä koskaan työnnä kättä syöttöaukosta sisään. Vaikka nivelakseli olisi irrotettuna, joo, se on kyllä totta. Tässä on nämä terävälykset sitten. 0,5 millistä 2 milliin. Sitten pitää tuommoista vastaterää olla. Onko tuo niinku 2 milliä? Viilata vähän vastaankin. Joo. Jos liian iso terävälys on, niin sitten se saattaa vähän hypätä tuo ranka tuossa. Se pitää olla suhteellisen tiukka. Ja mitähän tälle on tehty? Kuletin matto on vaihdettu kertaalleen. Tämä ei ole alkuperäinen. Ja noissa kuljettimen vetopään puolissa on ollut jotakin vikoja. Ja aina joskus on mennyt kettinkin poikki tuolta. Mehän voitaisiin kurkata tuonnekin luukun alle, että mitähän se on, miltä se näyttää tuo. Joo, eli täällä on tämä
tuosta alennusvaihteelta, mikä on täällä toisella puolella, niin tulee vetoa ja sitten se on, tässä on tämmönen niinku kampiakseli vai mikä tämä nyt voisi olla. Se välittää voiman niinku tähän varteen ja tässä on niinku se kirves sitten. Ja tämä niinku tässä heijaa eestakaisin. Kettikin mulla on löysellä täällä. Tää pitäisi kiristää ja ketjun kiristin näkyy tuossa. Se on helppo kiristettynä kettikin. Tuo ketju on kyllä tiukalla. Tämä on löysällä. Ja tähän käy tuota mopon kettinkin käy. Käypi tähän. Tämmönen laite. Yksinkertainen ja tää on kyllä aika paljon käytetty meillä. Tällä on tehty melkein joka vuosi halakoja. Viimeisen 20 vuoden aikana.